Maailmani kutistui makuuhuoneeni kokoiseksi. Päivät sulautuivat toisiinsa. Ainoa kelloni oli ikkunasta kajastava auringonvalo. Minun jatkuva seuralaiseni, pinkki kipsi, joka ympäröi jalkaani. Ystävät vierailivat, heidän naurunsa täytti huoneen. He kirjoittivat nimensä kipsiin, piirtelivät siihen kuvia, sydämiä ja hassuja juttuja. Eräänä iltapäivänä apatian läpi kantautui ääni. Se oli sisäinen ääneni, joka sanoi, ehkä nyt on aika. Se oli intohimoa, visio paremmasta maailmasta. Huomasin todella miettiväni, että pystynkö minä todella tähän. Mitä jos pystynkin? Kerran istutettu ajatus ei jättänyt minua enää rauhaan. Voisinko minä, joku joka oli aina ollut vain kiinnostunut politiikasta, oikeasti asettua ehdolle Turun kaupunginvaltuustoon? Epäilys valtasi mieleni. Huiskaukset täyttyivät kysymyksistä. Entä jos pystyn, entä jos en pystykään? Mutta ääni televisiossa, se intohimo, jonka mä olin nähnyt tilaukselta, ei antanut epäilykselle sijaa. Mä mietiskelin niitä ongelmia, jotka vaivaavat yhteisöämme. Asioita, joista välitän syvästi, koulutus, mielenterveys, työttömyys ja ympäristö. Tartuin läppäriini ja yhtäkkiä pinkki kipsi tuntui kevyemmältä jalassa. Sormeni lensivät näppäimistöllä etsien tietoa kuntavaaleista, määräajoista ja vaatimuksista. Maailma ikkunani takana ei tuntunut enää niin pieneltä. Pelko oli yhä läsnä, solmuna vatsan pohjassa, mutta sitä varjosti joku muu. Etten kipinä innostusta ja ajatus siitä, että ehkä minäkin voisin tehdä muutosta tähän sekavaan maailmaan. Tuijotin ehdokaslomaketta ja lomake tuijotti minua takaisin. Lomake oli konkreettinen symboli uudesta päämäärästäni. Siinä oli kysymyksiä kerryttämästäni kokemuksesta, yhteisön hyväksi tehdystä työstä, tulevaisuuden visiostani. Perheeni ja ystäväni, jotka ovat olleet kallioni tämän kaiken keskellä, eivät antaneet minun perääntyä, enkä edes halunnutkaan enää. He näkivät palon silmissäni, intohimon, joka oli ollut niin kauan kadoksissa. Tutustuin paikallishallintoon, syvennyin päätöksentekoon ja politiikkaan, harjoittelin puheita ja täytin poliittisia kyselyitä. Aloitin myös suunnittelemaan kotisivujani ja flyereita. Pinkki kipsi, joka oli aiemmin heikkouden symboli, siitä tuli kunniamerkki. Ei ollut enää kyse häviämisestä tai voittamisesta. Kyse oli siitä, että uskalsin käyttää ääntäni ja puolustaa sitä, mihin uskon. Kyse oli siitä, että todistin itselleni, vaikka mulla on jalka paketissa, voisin silti tavoitella unelmiani. En ollut enää se tylsistynyt nainen tuijottamassa tyhjää telkkarin ruutua ja valkoista kattoa. Olin ylpeästi ehdokas. Ja nyt olen ottanut haasteen vastaan, tavoitellen unelmiani ja ylittäen itseni. Ei ole väliä, mikä lopputulos tulee olemaan. Olen voittanut pelkoni ja ottanut asioihin kantaa.